Terveisiä pimeydestä. Pelottaa olla yksin. Tämä on kertomus yksinäisyydestä. No, se on pitkä kertomus. Kauan sitten olin lapsi. Kävin koulua. Ja minua kiusattiin. Kansakoulusta oppikouluun. En ollut yhtään kiinnostunut siitä, mitä minulle opetettiin siellä oppikoulussa. Mutta olin tottunut käymään niin kuin kirjastossa. Mielelläni istuin niin kuin kirjastossa, eri kirjastoissa. Koska kirjastossa löytyi sellaisia asioita, joista minä olin kiinnostunut. Valtavan isoja taidekirjoja, erikoisia kirjoja kaikista esoteerisista opeista. Niitä minä kaikkia luin siellä ja valtavat näitä on runoutta. Voi että, olen aina rakastanut lukea runoutta ja estetiikkaa ja taidetta. Niin minä sitten menin. Minulla ei ollut mitään vaihtoehtoa, mihin minä olin menossa. Koulun jälkeen ensin oli kansakoulu ja sitten oli oppikoulu. Ja oppikoulun viimeisen sen luokan jo kahteen kertaan kävi. Sitten mä ajattelin, sanon kotona äidille, että nyt minä pidän vähän aikaa kesälomaa. Äiti vaan sanoi, että ei, Kimo. Nyt pitää lähteä niin kuin töihin. Sitten minä lähdin töihin. No, mutta silloin niin kuin 70-luvun alussa oli helppo saada työpaikkoja. Että pääsin heti niin kuin suppariksi. Lähettiin. No, mä en ollut sitten kun yhden päivän, kun seuraavana päivänä minusta tehtiin jo sitten vahtimestarit. No niin. Aikansa kutakin ja sitten, no niin. Sitten oli valtio keksinyt semmoisen hassun jutun, että minun pitää lähteä armeijaan. Lähettivät minulle paperit ja sitten minäpä sitten lähdin sinne armeijaan. Se oli nyt tuo Upinniemessä. Nyt tuli rannikkojääkäri. En yhtään tykännyt olla mikään rannikkojääkäri pataljoonassa. Hirveä homma. Minkä takia minulle ei ole koskaan aikaisemmin kerrottu, että ei ollut kerrottu, ei. Siis olin lukenut niin kuin Jörn Donnerin kirjan Terveenä sairaalassa. Ja sain kertoa, kun hän oli siellä nuorena poikana ollut niin kuin siviilipalvelusmiehenä siellä sairaalassa. No niin, mutta elämä vei eteenpäin ja samasta työpaikassa löysin ihanan naisen. No. Menin hänen kanssaan naimisiin. Ihan oikeasti. Työpaikkarakkaus. No,
Hän oli minua 6 vuotta vanhempi, mutta ei se nyt minua haitannut. Mutta ja se oli yllättävää, kun hänellä oli jo 1-vuotias poika sieltä. Niin, mutta no. Sitten meille syntyi yhtenä lapsia. Eikä meillä ollut sitten niin kuin asuntoakaan, niin sitten niin mitä. Minun ystäväni. Ja mä kerron hänelle huoleni, että okei, minulla on nainen ja hän on raskaana ja meillä ei ole asuntoa. Niin tämä ystävä nainen. Hän sanoi, että okei. Hän puhuu vuokraisännän kanssa ja te saatte tämän minun yksiöni. Ihan oikeasti. Tämä ystäväni nainen muutti takaisin äitinsä luokse. Ja järjesti, että minä morsiammeni ja josta tuli vaimoni ja sitten, että me saamme sen pienen yksiön. Ja me muutimme siihen nyt pienen yksiön. Kiitän ja kumarran. Elämä on yllätyksiä täynnä. No, mutta sitten oli niin paljon kaikenlaisia muutoksia ja muutoksia ja yllätyksiä ihmisen elämässä, että kukaan ei muista kaikkea. Mutta olen aina kirjoittanut joka päivä niin kuin päiväkirjaa kynällä paperille. Kynällä ja paperilla olen kirjoittanut kaiken ylös ja aion julkaista koko tarinan. Ihan oikeasti. Elämä on jotain, josta voi kertoa eteenpäin.